Kyllä jokainen ihminen on mieluummin tykätty kuin vihattu tai haukuttu. Mutta alkoi se tuntui aivan... Hävetti. En minulle sinua hävennyt koskaan. Kyllä on ollut ylpeä, että se on tämmöinen. Se on minun poika. Mehän oltiin hyviä kohteita, kun me oltiin pikkujätkiä, joilla takatukka kasvoi, niin vetää turpa tai leikata tukka irti tai jotain. Se on siitä paskasta kasvattanut sen, että vittu täältä tullaan oikeesti. Me olemme voittaneet Euroviisut, nouskaa seisomaan ja huudetaan! Meillä on bändillä velkaa useita satoja tuhansia euroja. Emme niin sanotusti vaivu epätoivoa, vaikka joku saattaisi niin ajatella, että eihän tässä ole mitään vitun tolkkua. Se vaihtoehto sille, että mie en olisi lordi, niin se vaihtoehto sille on se, että mie on kuollut. Vittu nää on fucking portaat.